Tervehdyskatsojat. Hassusta hatusta huolimatta olemme vakavan asian äärellä. Kaupunki aikoo lakkauttaa tuon takana näkyvän Rouhialan koulun ilman järkevää syytä tai saavutettavaa säästöä. Koulun 71 pientä oppilasta aiotaan siirtää päämajan koululle, vaikka he eivät sinne mahdu. Tässä on ollut koulu vuosikymmeniä. Pihalla on tilaa leikkiä, rakennus on terve ja niin oppilaat kuin opettajat viihtyvät täällä. Reilut 5 vuotta sitten on laadittu 53-sivuinen kaupunkirakenneselvitys, josta on kaivettu yksi lause esille. Rouhialan koulun yhdistäminen päämajan kouluun Urpolan koulun valmistuttua. Tähän lauseeseen monet päättäjät ovat nyt ankkuroineet itsensä ja perusteluna on käytetty laskevaa oppilasmäärää. Vuonna 2018 oppilasalueella on ollut 422 ala-asteelaista, sen piti laskea 407 oppilaaseen, mutta kummallista kyllä, todellinen luku onkin tällä hetkellä 435 oppilasta. Selvityksen perusteet eivät siis pitäneet paikkaansa edes suunnan osalta. Selvityksessä on monta muutakin kohtaa, jotka eivät ole toteutuneet. Mainittakoon itäisen alueen koulu, jota ei ole edes suunniteltu, ja Suomenniemellä oleva 1-3-luokkalaisten opetus, jota ei siis ole olemassa. Miksi lause Rouhialan koulun lakkauttamisesta olisi yhtään sen enempää kiveen hakattu totuus? Mutta kun koulun lakkauttamisella säästetään 170 000 euroa vuodessa, näin julistaa kaupungin sivistystoimen johtaja. Tätä laskelmaa ei ole ollut missään julkisesti saatavilla, mutta sain sen kysymällä kaupungin talousjohtajalta. Siinä on paljon kauniita lukuja, mutta vain paperilla. Todellista veronmaksajan rahaa tällä ei säästetä penniäkään. Kaupungin sisäinen vuokra on nimenomaan sisäinen vuokra. Opetustoimi maksaa kaupungille 95 000 vuodessa ja kaupunki antaa opetustoimelle 95 000, jotta se voi maksaa vuokransa. Todellista säästöä 0 euroa. Vuokrahan voisi nostaa vaikka 1 000 000 euroa ja sanoa, että säästimme 1 000 000 euroa. Rouhialan koulun todelliset menot ovat noin 20 tonnia vuodessa. Tätäkään summaa ei säästä, koska koulua ei voi jättää kylmilleen ja hylätä. Joku viisas sanoi, että säästö tulee, kun rakennus myydään. Koulun tontti on kaavoituksessa opetustoimintaa palvelevien rakennusten korttelialue ja itse koulurakennus on museoviraston suojelema. Tällaisen kiinteistön ostajia ei varmasti ole jonoksi asti. Seuraavat 2 suurinta säästökohdetta käsitellään yhdessä, koska ne ovatkin yksi ja sama asia. Kysyin opetusjohtajalta, onko koululla opettajien lisäksi joku henkilö, joka joutuu kilometritehtaalle, kun säästetään tämä yksi henkilötyövuosi. Sain vastauksen, että Rouhialan koululla on ruoka- ja puhtauspalveluiden työntekijä, jonka osalta jatkosta päättää ruoka- ja puhtauspalvelu. Kysyin tämän puolen johtajalta, että tehdäänkö kaupunkiin yksi työtön lisää. Ei kuulemma tehdä, vaan henkilö siirtyy kaupungilla toisiin tehtäviin. Palkkakuluissa säästöä 0 euroa. Kysyin myös, mistä tämä 18 400 euron mittakaavaetu ateriahinnoissa oikein tulee. Säästetäänkö keskuskeittiöllä puolikas henkilötyövuosi? Sain ystävällisesti vastauksen, että lakkautaminen ei vaikuta keskuskeittiön kuluihin mitenkään, vaan säästö tulee Rouhialan koululla ruoanjakelusta vastaavan henkilön palkasta, kun häntä ei enää tarvita. Seuraavaksi kysyin rehtorilta, onko koululla siis 1,5 henkilöä töissä? Ei kuulemma ole. Siellä on yksi henkilö, joka vastaa siivouksesta ja ruoanjakelusta. Tämä henkilö on kuitenkin laskettu säästölistalle 1,5-kertaisena kuluna, virhe tai tahallinen kirjaus, mutta taas hävisi säästöistä 18 400 euroa. Ruoan kuljetuskustannuksiin en ole vielä saanut tarkennuksia kaupungilta, mutta 6 000 euroa tekee noin 32 euroa per koulupäivä. Tällä rahalla styroksiset ruokalaatikot kuljetettaisiin postin jakeluauton sijaan vaikka taksilla Rouhialaan ja takaisin. Luku lienee siis yläkanttiin. Siivouksien osaltakaan en ole saanut tarkkoja lukuja, mutta 5 000 eurolla saa aika paljon pesuaineita vuoden tarpeeksi. Jos nämä reilut 70 pientä oppilasta siirtyy päämajakoululle, niin heidän sotkunsa siivotaan jatkossa sitten siellä. Taas saatiin todellista säästöä aika liki 0 euroa. Laskelman mukaan sijaisopettajia ja puhelimiakin tarvittaisiin vähemmän, mutta jotain rivejähän laskelmalle on pitänyt keksiä, kun ei mitään todellista säästettävää ole listalle laitettavaksi. Ainoaksi oikeaksi säästöksi näyttäisikin jäävän ruoan kuljetuskulu 6 000 euroa, mikäli se pitää paikkansa. Se, mikä ruoan kuljettamissa säästetään, ihmisten kuljettamissa hävitään. Opetusjohtajan laatimassa lapsivaikutusten arvioinnissa lukee, kuljetuskustannuksia ei tule lisää, koska oppilailla on valttikortti. Tästä huolimatta opetustoimi on varannut ensi vuoden talousarviossaan päämajan koulukuljetuksiin 32 000 euroa. Tähän saakka toteutuneet kustannukset Rouhialan ja päämajan alueella ovat olleet 14 355 euroa. Kyytikulut nousevat siis yli 2-kertaisiksi. Koulun lakkauttamisella piti säästää meidän kaupunkilaisten rahaa 170 000 euroa vuodessa. Sen sijaan tuli reilu 10 000 turpaan ja kaikkien rakastama koulu seisoo tyhjän panttiin.
Päätös Rouhialan koulun lopettamisesta tai jatkamisesta tehdään kaupunginvaltuustossa 13.11. Jos tässä lakkauttamisessa ei ole sinunkaan mielestäsi mitään järkeä, niin pyydän, ole yhteydessä tuntemiisi valtuutettuihin ja kerro asia heille. Vain järkevillä päätöksillä voimme pitää huolta Mikkelin elinvoimasta.